Rallisprintin Suomen mestaruussarja alkaa kääntyä loppusuoralle, kun ensi sunnuntaina jaetaan kauden viimeistä edelliset SM-pisteet Raahessa. Mestaruustaistelut ovat kaikissa luokissa tiukassa tilanteessa, ja takuu varmasti tarjolla on huimia suorituksia. Takana on nyt kaksi talvikisaa, kaksi asfalttikoitosta ja jäljellä vielä soran lennätystä, siis Raahessa ja Leppävirralla. Raahen kilpailu käynnistyy kello 11 ja palkintoja jaetaan siinä ennen kello 3. Koostelähetys tapahtumista on sitten tarjolla tuttuun tyyliin seuraavana lauantaina C More Maxilla.